En ehtinyt edes paskalla käymään. Kuuntelen. Ratsumies kuittaa. 888 kutsuu ratsumiestä kuuntelemaan. Ratsumies kuulee. Sai huoltoasemalta latteavat perässä kuuntele. Tie on tyhjä. Kuuntelen. Ne on 500 metriä sun takana. Joko ajoit ohi Tattilan liittymä kuuntele. Ohi meni. Kuuntelen. Tiedätkö perävaunujen seisokkialueen kuuntelen. Tiedän paikan. Kuuntelen. Aja sinne ja odota, että menevät ohi kuuntelen. Käry olis käynyt. Katsastus tekemättä ja suvikumit edessä. Taidaan olla kaljat velkaa. Kuuntelen. Niinpä. Kuitti. Howdy, partner. Mikä kusetus tää on? Niin, tämähän se kusettaakin.